hyvät seminaarin osallistujat täällä paikan päälle ja siellä etäyhteyksien takana. Todellakin olen Immo Akkula opetus- ja kulttuuriministeriöstä ja olen osallistunut tähän TATTI-työryhmän työhön opetus- ja kulttuuriministeriön edustajana, ja meitähän on sitten opetus- ja kulttuuriministeriöstä erityisesti kiinnostanut nimenomaan tämä tutkimus ja sitten tutkimusta palveleva arkistointi, joiden osalta sitten olemme pyrkineet myötä vaikuttamaan tähän tämän kotimaisen lainsäädännön kehittymiseen. Toivottavasti tästä ei nyt tule aivan liian raskas esitys teille, ja toivottavasti myös saatte tästä sitä hyötyä, mitä olette tulleet hakemaan. Mutta lähden siis käsittelemään tätä asiaa sillä tavalla, että käyn yksinkertaisesti läpi sen, mitä tietosuoja-asetus sanoo arkistoinnista, ja sen jälkeen sitten yritän vähän valottaa sitä, että mitä me esimerkiksi voisimme siitä kansallisesti säätää. Ja sitten lopuksi vielä muutama sana tiedon hallintalaista, jota valtiovarainministeriössä valmistellaan. Mutta tässä tilanteessa ollaan. Henkilötietolaki poistuu 25.5. ensi keväänä, kun tietosuoja-asetusta aletaan soveltamaan. Ja asetus todellakin koskee suoraan sovellettavana oikeutena arkistoja. Tuon voi oikeastaan laittaa sulkuihin tuon keskeisimmiltä osin. Se koskee arkistoja. Sitten meillä on tämä Anu Taluksen valottama kansallinen liikkumavara, jota tullaan sitten toteuttamaan tällä tietosuojalailla, mistä Anu puhui. Ja koko aika pidettävä mielessä, että joka tapauksessa on nyt EU-oikeutta sitten, ja meillä on tämä EU-asetuksen ensisijaisuus sitten suhteessa tähän kansalliseen lainsäädäntöön. Emmekä voi myöskään säätää sellaista asioista, missä liikkumavaraa ei olisi asetuksessa säädetty. No niin, eli mennään siihen, mitä asetus sanoo arkistoinnista. Näissä säännöksissä kyllä näkyy se Jukan mainitsema tulevaisuuden epävarmuus ja sitten Anu mainitsema kompromissien kompromissi kerroin aika hyvin. Eli nämä ovat vähän hajanaisia ja mitään semmoista niin kuin yleisnäkemystä ei ole kirjoitettu mihinkään yhteen pykälään tai artiklaan tähän asetukseen. Jonkinnäköisenä perussäännöksenä täytyy pitää 89 artiklaa, joka on 9. luvussa, jossa säädetään tietojen käsittelyn erityistilanteista. Et sieltä me nähdään, ja oikeastaan kaikista näistä muistakin artikloista, että tässä aina puhutaan yleisen edun mukaisesta arkistointitarkoituksesta. Eli joudumme sitten jossakin vaiheessa tulkitsemaan sitä, että mitä tämä yleinen etu tarkoittaa, ja sitten toisaalta sitä, mitä tämä arkistointitarkoitus tarkoittaa. Kumpaakaan ei ole määritelty tässä asetuksessa. Mutta arkistointitarkoituksesta uskallan sen jo sanoa tässä vaiheessa, että selvästikin se on siis jotain muuta kuin se käyttötarkoitus, mihin se alun perin on kerätty se tieto. Eli se on ikään kuin toissijainen käyttötarkoitus. Viranomaisten osalta voidaan sanoa niin, että kun viranomainen kerää tietoa ja käsittelee sitä lakisääteisiin tehtäviensä hoitamiseen, se on silloin viranomaisen käsittelyä, mutta kun tämä käsittely tähän viranomaisen omaan tehtävään päättyy, mutta aineistot edelleen halutaan säilyttää, niin se on silloin arkistointia. Eli tämä arkistointi tarkoittaa myös sitä, että se ei välttämättä enää voi olla yhtä laajassa käytössä siellä organisaation sisällä. Mahdollisesti se täytyy jopa siirtää toiseen organisaatioon, ja sieltä sen jälkeen annetaan tietoja rajoitetusti yleisiin tarkoituksiin. Hmm. 89 artiklassa on sitten kaksi, niin ja vielä tuosta, että todellakin arkistoinnista, niin kuin varmaan olette huomanneet, niin säädetään lähes identtisesti tutkimuksen kanssa tässä asetuksessa ja myös tilastollisen käytön kanssa. Nyt kuitenkin puhun tässä käytännössä vain arkistoinnissa, koska se oli minulle annettu aihe. Vain pieniä eroja on kuitenkin näissä. Niin, tämä 89 artikla, niin se vahvistaa omalta osaltaan sitä faktaa, että tietosuoja-asetus soveltuu suoraan arkistotoimintaan, eli siellä korostetaan erityisesti asianmukaisten suojatoimien
merkitystä arkistotoiminnassa. Lisäksi siellä nostetaan esille tietojen minimoinnin vaatimus, joka siis tulee koskemaan olennaisesti myös arkistotoimintaa. Tämä varmasti tulee aiheuttamaan paljon päävaivaa monissa arkistoissa, koska monestihan tarkoituksena on arkistoida mahdollisimman kattavasti tietoja, eikä tämä varmastikaan saa tarkoittaa sitä, että ajateltaisiin, että jatkossa että meidän pitää olennaisesti rajoittaa säilyttäviä aineiston määriä, mutta meidän, se tarkoittaa, että meidän tulee jatkossa kyetä perustelemaan kaikki se, mitä säilytetään. Täällä asetuksessa on myös niin sanottu osoittamisvelvollisuus 5 artiklasta, josta seuraa, että jos jotain arkistoidaan, niin pitää pystyä osoittamaan muun muassa nyt siis se, että tämä minimointivelvoite on otettu huomioon. Ja tuossahan viitataan tuohon pseudonymisointiin ja myös anonymisointimahdollisuudet tulee siis jatkossa aina selvittää ennen kuin sitten arkistoidaan pysyvästi joku aineisto. Mutta tuossahan lukee aivan selvästi, että jos mainitut tarkoitukset voidaan täyttää tällä tavoin, eli käytännössä siis e-kontraario, että jos ei voida arkistotarkoitusta täyttää pseudonymisoimalla, niin sitä ei tarvitse tehdä. Mutta tämä pitää pystyä osoittamaan. No sitten on tämä toinen kohta, mikä näkyy 29 artiklasta, on tämä mahdollisuus poiketa tietyistä rekisteröinnin oikeuksista. Nämä mahdollisuudet ovat aika laajat. Anulla oli se lista jo tuossa esillä. Ne näkyy tuosta toista pallurasta. En niitä käy sen tarkemmin erittelemään. Totean vain, että tämä, näistä poikkeaminen on mahdollista vain tarpeellisuusharkinnan kautta. Ja siitä varmaankin tulee kansallista lainsäädäntöä. Tässä vaiheessa voin sanoa. No, sitten nämä muut asetuksen artiklat, joissa puhutaan arkistoinnista ja tarkemmin sanoen aina yleisen edun mukaista arkistoinnista, ovat tässä. Niitä on 5 kohtaa. Lisäksi ei pidä unohtaa näitä resitaaleja, mitkä kannattaa kyllä huolellisesti lukea siitä huolimatta, että niihin tiettyä kryptisyyttä sisältyykin. Eli käyttötarkoitussidonnaisuus on siellä 5 artiklassa on se yleissääntö, että tiedot, henkilötiedot kerätään tiettyä nimenomaan käyttötarkoitusta varten ja niitä saa käyttää vain sen alkuperäisen käyttötarkoituksen kanssa yhteen sopiviin käyttötarkoituksiin. No, nyt siellä on siis säädetty, että arkistotarkoitus on aina tällainen yhteen sopiva tarkoitus. Se ei kuitenkaan vielä luo itsenäistä käsittelyperustetta, josta Anukin jo puhui ja joihin minäkin vielä palaan tässä myöhemmin esityksessä. Säilytyksen rajoittaminen tarkoittaa nimenomaan ajallista rajoittamista, eli silloin kun on tämä primäärifunktio sille käsittelylle, niin kun se tarve sille henkilötiedon säilyttämiselle päättyy, se on välittömästi poistettava se henkilötieto. No, tämä on 5 artikla E-kohdassa jonkinnäköinen poikkeus, sitten tämä arkistointi. Eli silloinkin kuitenkin edellytetään, että on niin kuin olemassa järkevä arkistointitarve sille tiedolle. No, sitten on tämä 9 artikla, joka koskee näitä arkeologisia henkilötietoja, eli asetuskielellä erityisiä henkilötietoryhmiä. Ja se on punaisella tuossa sitä varten, mä oon laittanut tässä esityksessä punaisella kaikki ne, että meidän on vähän niin kuin säädettävä tästä kansallisesti, jos aiomme huolehtia siitä, että se pystytään riittävässä laajuudessa arkistoissa käsittelemään jatkossa näitä tietoja. Eli siellä oli se nimenomainen suostumus, oli mahdollisuutena käsitellä arkaluonteisia tietoja, mutta sitten arkistotoiminnassa niin tarvitaan kansallista lainsäädäntöä tuon 9 artikla J-kohdan perusteella, jossa halutaan taata se, että myös muuten kuin nimenomaisella suostumuksella saadaan arkistotarkoituksessa käsitellä näitä tietoja. Ja sitten on nämä 2 jo asetukseen kirjoitettua poikkeusta rekisteröinnin oikeuksista, 14 artikla ja 17 artikla, joissa on tuollaisia edellytyksiä, että niistä voidaan poiketa, jos arkistot tarkoitus olisi muuten mahdotonta toteuttaa tai vaatisi kohtuutonta vaivaa tai estäisi sen kokonaan tai vaikeuttaisi suuresti. Eli tarpeellisuusharkinnan kautta voidaan suoraan arkistotoiminnassa olla noudattamatta rekisteröidyn näitä oikeuksia.
sitten minulla on kaksi diaa siitä, että koko tämä asetus käytännössä siis koskee tätä arkistointitoimintaa. Ja mä olen muutamia asioita halunnut sieltä nostaa esille, että ihan kannattaa aloittaa noista määritelmien lukemisesta. Siellä esimerkiksi tämä henkilötietojen käsittely määritellään. No, se on kyllä, muistuttaa kovasti sitä, mitä meillä nykyäänkin sillä ymmärretään. Mutta esimerkiksi tämä luovuttaminen on sellainen asia, että siitä ei tulla tässä, tai ei säädetä asetuksessa erikseen, vaan se, sitä koskee kaikki nämä samat säännökset kuin käsittelyä muutenkin. Eli luovuttaminen on myös henkilötietojen käsittelyä. Sitten tämä rekisterin pitäjä on siellä määritelty. Eli se on se, joka määrittelee käsittelyn tarkoituksen ja keinot. Ja tiedän, että arkistoalalla on aika paljon pelätty sitä, että tämmöiset erilaiset yhteishankkeet muodostuu mahdottomiksi. Ja uskon ja toivon, että näin ei tule käymään, että monestihan arkistotoimijoilla on aivan sama käsittelyperuste, ja nähdäkseni riittää se, että kaikilla yhteistyöhön osallistuvilla tahoilla on tämä sama arkistotoiminnan oikeuttava käsittelyperuste, jolloin sitten tämä yhdessä käsitteleminenkin olisi mahdollista. Lisäksi on säännöksiä yhteisrekisterin pitäjästä, että silloin kun ihan yhdessä määritellään käsittelyn tarkoitus ja keinot, 26 artiklassa siis. No, sitten näitä yleisiä käsittelyperiaatteita, mitkä on niin kuin, sitten otettava huomioon kaikessa tämän asetuksen tulkinnassa, niin sieltä voisi nostaa esille esimerkiksi tuon tietojen minimoinnin, joka varmasti tosiaan on sitten jossakin määrin ongelmallinen arkistoinnin osalta huomioon otettava ja perusteltava, perusteluja vaativa asia. Eli perustelette sitä sitten, että miksi nämä aineistot kuitenkin tarvitsee säilyttää eli arkistoida. Sitten tuo luottamuksellisuushan tarkoittaa tietoturvaa. Ja osoitusvelvollisuus tarkoittaa sitä, että sen henkilötiedon käsittelijä on pystyttävä kaikissa olosuhteissa näyttämään, että se oma toiminta on tietosuoja-asetuksen mukaista. Ja käytännössähän tämä siis korostaa erilaisten tämmöisten laatuprosessien merkitystä, että teillä on riittävä dokumentaatio siitä, että te olette pohtineet nämä asiat. Ja sitten tämä 6 artikla, eli käsittelyperuste, joka varmaankin olisi ollut ensimmäinen asia tässä, jos olisin pedagogisesti orientoitunut henkilö, mutta kun olen juristi, niin se tulee täällä yhdessä slaidissa keskellä. Eli mitään käsittelyä ei todellakaan saa olla ilman, että käsittelyperuste on, koskee myös arkistoja ja näitä käsittelyperusteita, joita voi tulla kyseisiin, on nyt siis suostumus, sitten lakisääteinen velvoite tai sen noudattaminen ja sitten e-kohta, mikä tässä tulee korostumaan, eli käsittely on tarpeen yleistä etua koskevan tehtävän suorittamiseksi tai rekisterinpitäjälle kuuluvan julkisen vallan käyttämiseksi. Ja sitten tuo oikeutettu etu, joka ei meillä näin vahvasti ole aikaisemmin ollut, joka siis perustuu intressipunnintaan, eli sen siis tiedon käsittelijän oikeus tai kolmannen oikeus vastaan sitten tämä rekisteröidyn oikeus henkilötietojen suojaan. Mutta siihenkin voi todellakin siis jatkossa aivan itsenäisesti vedota, kunhan sitten kovan paikan tulee osoittaa, että tämä oikeutettu etu oli niin painava, että se mahdollisti tämän jonkinnäköisen rekisteröinnin oikeuksien loukkaamisen. Sitten 7 artikla, suostumuksen edellytykset, on siellä on kirjoitettu niistä. Niistä mä sanoisin vain sen, että ainakin jostakin resitaalista ilmenee, että viranomaiset ei saisi vedota tähän suostumukseen, että viranomaisten osalta lähtökohtaisesti on tuo lakisääteisen velvoitteen noudattaminen tai sitten julkisen vallan käyttäminen, mutta laista pitää löytyä peruste käsittelylle. Siinä on nähty, että on liian suuri epäsuhta tässä asemassa, että ei ole niin kuin tasapuoliset partnerit antamaan, niin kuin, ei voida antaa suostumusta, koska toisella on valta-asema suhteessa toiseen, mutta tuskin tämä ihan kaikkea viranomaisten toimintaa kuitenkaan koskee, ottaa huomioon, että siellä on kaiken näköistä palvelutoimintaa ja sen sellaista. No niin, vielä yleisesti asetuksesta koskevia asioita, niin se on se 3 luku rekisteröinnin oikeudet, joista voidaan poiketa
Itse ajattelin, että minulla olisi enemmän kuin 5 minuuttia vielä, kun tämä alkoi vähän myöhässä, mutta yritetään tiivistää. Eli tämä slaidi käydään nopeasti, mutta täällä tietosuoja vastaavasta sanoisin sen, että viranomaisiltahan sitä edellytetään sen nimeämistä, ja muutenkin voi tulla aika laajasti kyseeseen arkistopuolella, jos ja kun niissä arkistoissa käsitellään arkaluonteisia tietoja laajasti. Ja sitten nuo käytännössä säännöt on mielenkiintoinen uusi mahdollisuus, mahdollisuus, joka nousee selvästi esille täällä asetuksessa, että miettikää nyt, että tarvittaisiko esimerkiksi arkistoalalle sitten tämmöiset yhteiset käytännössä säännöt. Tämä valvontaviranomainen, tietosuojan valvontaviranomainen sitten tulee vahvistamaan semmoiset, jos sellaiset laaditaan. Tämä on mielenkiintoinen tämä suhde sananvapauteen. Eli siitä ilmeisesti tulee aika laaja poikkeuspykälä meidän tietosuojalakiin, joka mahdollistaa laajasti sananvapauden käyttämisen, mutta miten se sitten suhtautuu tähän tiedon elinkaareen, että lehtiarkistojen osalta esimerkiksi lienee selvää, että kerran lehdessä julkaistu tieto saadaan pitää lehtiarkistossa nähtävillä sitten laajasti hamaan tappiin asti. Entä sitten kirjastojen osaltakin voidaan ajatella, että tähän on aika paljon nojattu jo tähänkin astisessa maailmassa. Se on julkaistu tietoa ja sitten sitä voidaan kirjastossa pitää kaikkien saatavilla sitä tietoa. No sitten on vielä taiteelliset teokset ja esimerkiksi valokuvat. Ja sitten kysymys siitä, että mikä tieto nykyään sit on sillä tavalla julkaistu, että se sit katsotaan menemään tämän tiedonvälityksen ja sananvapauden käyttämisen alaisuuteen ja ennen kaikkea siis sen tallentaminen arkistoissa. Että tämä on mielestäni hyvin mielenkiintoinen osa-alue tätä ja siitä varmasti käytäntö vasta tulee osoittamaan sen, että mitä täsmällisesti tai mihin asti sitten tämä sananvapaus nimenomaan mahdollistaa arkistotoiminnan. Sitten tästä sääntämisestä, että mitä tulee, niin mä skippaan tämän slaidin, kun on vähän aikaa, niin mä menen suoraan tämmöisiin ehdotuksiin, näytän ne tässä, vaikka ne ovat vain vaatimattomasti sanottu, niin opetus- ja kulttuuriministeriön luonnosehdotuksia tähän käytettäväksi tässä tämän kansallisen tietosuojalain jatkovalmistelussa, mutta näitä on kuitenkin valmisteltu aika laajassa yhteistyössä kirjastot, arkistot, museot sektorin kanssa, ja näin ollen tiedän, että ne jossakin määrin myös nauttivat jonkinnäköistä kannatusta. Eli tässä on pyritty ensinnäkin tässä pykäläluonnoksessa on 2 eri asiaa. Siinä olisi tämmöinen yleinen käsittelyperuste arkistotoimintaa varten, joka ei poissulkisi niitä muita käsittelyperusteita, jotka ovat tietosuoja-asetuksen 6 artiklassa, mutta tämä perustuisi 6 artiklan e-kohtaan. Ja sitten tässä on arkaluonteisia tietoja koskeva peruste, joka meidän olisi aivan välttämättä saatava kansalliseen lainsäädäntöön. Mutta myös tätä voi pitää välttämättömänä, koska tämä 6 artiklan e-kohdan siihen vetoaminen, siihen liittyy asetuksessa 6 artiklan 3 kohdassa lausuma, jonka mukaan tällaisesta käsittelyperusteesta pitäisi säätää kansallisessa lainsäädännössä. Ja tämä on siis yritys tulkita sitä 6 artiklan e-kohtaa Suomen kansallisessa kontekstissa, eli ottaen huomioon Suomen arkistokentän toiminnan, esimerkiksi sen, että tämä on hyvin hajanaista ja meillä on monenlaisia toimijoita, jotka kaikki eivät suinkaan ole viranomaisia, ja sitten ottaen huomioon myös Suomen oikeusjärjestelmä. Tosin tässä on aika paljon käytetty sitten tämmöistä tietosuoja-asetustyyppistä kirjoitustapaa, eli tämä on sidottu tähän tarpeellisuuteen ja sitten oikeasuhtaisuuteen ja yleiseen etuun, jotka ovat kaikki niin kuin sellaisia termejä, jotka tulevat tässä tietosuoja-asetuksessa esille. Ja lisäksi tämä on vielä sidottu tähän arkistotoiminnan käsitteeseen, jota sitä ei todella, niin kuin sanottu, ei ole määritetty, mutta jonka täytyy olla selvästi laajempi joka tapauksessa kuin pelkkä säilyttäminen, että,
että kyllähän arkistoja täytyy joka tapauksessa järjestää ja niitä täytyy rikastaa ja yhdistellä, koska lopullisena tarkoituksena kuitenkin, että se tieto on käytettävissä ja saatavissa. Ja tämä kattaisi siis kulttuuriperintöaineistot, tutkimusaineistot ja niiden kuvailutiedot, tämä yksi pykälä. No sitten on tämmöinen rohkea ehdotus myös siitä, että miten laajemminkin pitäisi, niin no mä en nyt puhunut tuosta arkaluonteisten tietojen käsittelystä ollenkaan, että tässä on siis muuten samat edellytykset kuin tuossa yksi momentissa, mutta sitten sille on asetettu sille arkistotoimijalle erityisedellytyksiä, muun muassa se, että sillä pitää lakisääteinen tai sääntömääräinen tehtävä, on tämä tutkimus- tai kulttuuriperintöaineistojen tallentaminen ja saataville saattaminen, ja että pitää olla julkisesti saatavilla oleva suunnitelma, ja sitten, että se pitää olla yleisesti käytettävissä historialliseen, tieteelliseen tutkimukseen, journalistisiin tarkoituksiin. Joo, mutta että se, mikä tässä on tärkeää tässä pykälässä ylipäätään tässä ykkösmomentissa on se, että se ei rajaa tätä organisatorisesti millään tavalla tätä mahdollisten arkistotoimijoiden joukkoa, vaan ainoastaan niin kuin tämän toiminnan laadun suhteen. Ja sitten tämä säännös sitten taas pyrkii mahdollistamaan sitä, tai tämä luonnos, huom, isolla luonnos, opetus- ja kulttuuriministeriön luonnos, niin mahdollistamaan sitä käyttöä laajemmin. Tämä säännös koski sekä niin kuin näyttelytoimintaa, jossa myös asetetaan näytteille henkilötietoja, että sitten siis fyysistä näyttelytoimintaa, että verkossa tapahtuvaa tietojen jakamista. Ja perustuu edelleen tähän suhteellisuuteen ja tarpeellisuuteen tämä sääntely, että se pitäisi niin kuin sen arkistotoimijan pystyä osoittamaan, että se, että me laitettiin tämä vanha valokuva, jossa kyllä voi tunnistaa jonkun henkilön, keneltä meillä ei ole suostumusta verkkoon, niin että tämä oli perusteltua tämän kuvan historiallisen merkityksen kannalta ja ihmisten tiedonsaannin, ihmisten koulutuksen kasvattamisen kannalta, ja että sen suhde tähän loukkaukseen, että siitä se henkilö voidaan tunnistaa, niin oli sellainen, että oli mahdollista. Joo, ja tätä ei ole rajattu edes näitä arkaluonteisia tietoja tämän ulkopuolella, koska meillä on toimijoita, kuten vähemmistöjen museoita, jotka joka tapauksessa joutuvat käsittelemään hyvin laajasti nimenomaan arkaluonteiseksi kuvattuja tietoja, kuten fyysistä vammaa esimerkiksi kuurojen osalta tai seksuaalista suuntautumista tai etnisyyttä. Joo. Ja sitten vielä yksinkertainen pykälä olisi noista poikkeuksista rekisteröidyn oikeuksiin. Käytännössä viittaus siis 29 artiklan niihin mahdollisuuksiin, jotka siis täysimääräisesti otettaisiin käyttöön siinä 29 artiklassa mainituin edellytyksiin, joita on tarpeellisuusarviointi, ja sitten siinä edelleen viittaus siihen 29 artiklan yksi kohtaan, eli että siellä on riittävät suojatoimet hoidettu ja otettu huomioon tietojen minimointi. Tiedonhallintalaista vielä, tämä on viimeinen kalvo, pääsette kohta kahville. Niin VM todellakin valmistelee, ja tässä oli sitten Tilkan raportti, toivottavasti saatte tämän siinä muodossa, että saatte klikattua sen tuosta suoraan auki, se on yli 200 sivua, erittäin ansiokas Tomi Voutilaisen laatima teksti. Eli kyseessä olisi laaja yleislaki, joka pyrkisi kattamaan viranomaisissa tai muissa julkisia tehtäviä hoitavissa organisaatioissa koko tiedonhallinnan elinkaaren, eli siis tietohallinto sinällään, tietoturvallisuus ja arkistointi, kaikki samassa paketissa. Ja pyritään helpottamaan tiedon liikkumatta viranomaisten kesken. Ja sitten olisi tämmöinen tärkeä juttu, mikä nyt täytyisi varmaan ihan rauhallisesti selittää, että siinä laissa tehtäisiin ero säilyttämisen ja arkistoinnin osalta. Ja se johtuu osittain juuri tästä tietosuoja-asetuksesta, joka näyttää myös erittelevän sen primäärikäytön, primääritarkoituksen käsittelemisen, joka olisi säilyttämistä. Eli viranomaisten osalta se viranomaisten omien tehtävien
suorittamista varten tapahtuva säilyttäminen olisi nimeltään säilyttämistä, ei arkistointia, riippumatta siitä, että kuinka kauan se ajallisesti kestää. Niin kauan kuin viranomainen tarvitsee sen omien tehtäviensä hoitamiseen, se pitää sen itse ja sitä kutsutaan säilyttämiseksi. Sen jälkeen, kun viranomainen ei tarvitse omaan tehtävänsä suorittamiseen, sitä tarvitaan edelleen kulttuuriperinnön tallentamiseen, tutkimukseen ja tämmöisiin toissijaisiin tarkoituksiin, ja silloin se arkistoidaan. Viranomaisten osalta arkistoiminen tapahtuisi kansallisarkiston sähköiseen järjestelmään. Tämä on tämänhetkinen tavoite. Omalta osaltani kiitän tästä, ja ehkä vielä puheenjohtaja sallii jonkun kysymyksen tai sitten ei.